Eläinkaupunki tarvitsee sinua. Otatko haasteen vastaan? Onko sinusta eteväksi etsiväksi? Kaupungin hienoimmassa ravintolassa sattui eriskummallinen tapaus. Vilkkaana päivänä joku hyvin syönyt ja juonut asiakas oli poistunut ravintolasta maksamatta. Kuka karkasi ravintolasta kupu täynnä? Kuulet 3 eri vihjettä silminnäkijöiltä. Niiden avulla ratkaiset mysteerin. Kauppias näki vilauksen syyllisestä. Syyllisellä on hattu. Syyllinen pinkoi rakennustyömaan ohi. Syyllisellä on turkki. Viimeinen vihje on tulossa. Mitä hän apteekkari näki? Syyllisellä ei ole silmälaseja. Kuka heistä on syyllinen? Lisää hauskoja mysteerejä löydät Etevät etsivät -uutuuspelistämme. Oppi ja ilo, matka oivaltamisen maailmaan.